Iskä, siellä on vesipuistoja. Mä ajattelen, että kohta voi kellua ihan oikein meren aalloissa. Paitsi ensi viikko mulle ei käy. Mä oon lomalla. Onks teillä molemmat lapset Tero? Ei niitä kutsutaan vaan Teroiksi. Te ihanalta tuntuu, että aurinko lämmittää. Kaikki tulee muuttumaan. Ihan varmasti tulee. Näinhän se ei voi jatkua. Siiri. Missä ne on? Sano! 1,5 miljoonaa! Kyllä virolaisille aina raha kelpaa. Mistä sä oot saanut tommosen oppaan? Tää on ihan normaali hyvä lähtö satamasta. Satama. Voisitko sä he osallistua tähän meidän perhe-elämään edes tämän verran? Siiri, nää ei oo mitkään treffit. Missä sä oot ollut? Mä oon ollut just siinä, mihin sä mut jätit. Siellä baarin pihalla. Mitä? Saanko luvan? Oot sä yksin täällä? Onko sä? Mä en tavallaan oo lomalla täällä. Sä oot siis varas. Ja hompreista paras. Tää menee niin päin helvettiä, että tää meidän loma ja tää meidän avioliitto. Tää menee, tiedätkö mitä? Sä oot niin kusipää. Hani, me voidaan tehdä se. Viikon loma ja sä oot väsyneempi kuin ennen. Miten se on mahdollista? Aktiiviloma. Onko teillä jotain kysyttävää? Haben Sie etwas zu fragen?